äärelle. Neurokirjoihmiset ja neurotyypillisyys tai epätyypillisyys, ne on asioina paljon julkisuudessa nykyään. Ja tuntuu oikeastaan, että jokaisella meistä on jotain kokemusta asiasta omasta lähipiiristä. Ja se, että näistä puhutaan, on erittäin hyvä asia, koska se lisää ymmärrystä erilaisuudesta ja moninaisuutta osataan enemmän arvostaa. Neurokirjon ominaispiirteisiin liittyy paljon positiivista ja neurokirjon piirteet voi olla myös voimavarana. Kuitenkin myös tuen tarpeet voi olla neurokirjon lapsilla ja nuorilla aika moninaisia ja tuntumaan tällä hetkellä se, että osassa perheistä apua ei välttämättä saada niin nopeasti ja kattavasti kuin pitäisi. Eikä välttämättä aina sellaista tukea, mitä tuntuu, että perheet itse haluaisivat, tarvitsisivat. Me tiedetään hyvin, että neurokirjon lasten ja perheiden arjen ja elämän tukemiseen tarvitaan monitoimijaista yhteistyötä. Tätä asiaa ei voi mikään yksittäinen palvelu ratkaista, vaan tarvitaan sekä eri sote-palvelujen, sivistystoimen ja myös järjestöjen yhteistä työtä tämän asian tilan parantamiseksi. Tänään me julkaistaan selvitys, jossa tarkastellaan neurokirjon lasten ja nuorten palveluja hyvinvointialueella. Eli me ollaan siis nimenomaan nyt sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen kehittämisen äärellä. Selvityksen positiivisena löydöksenä on, että neuropsykiatrisesti oireilevien lasten ja nuorten palvelujen kehittämisen tärkeys kyllä ymmärretään, ja siihen tuntuu olevan myös intoa hyvinvointialueella. Toisaalta palvelujen tilanne kuitenkin näyttäytyy sekä valtakunnallisesti että hyvinvointialueiden sisällä aika hajanaisena ja epätasaisena vielä tällä hetkellä. Tänään kuullaan hetken kuluttua lisää tuon selvityksen keskeisistä havainnoista. Suomessa meillä on pitkään tehty lapsi- ja perhepalvelujen kehittämistä erilaisilla valtioavustushankkeilla, josta tulevaisuuden sote-keskusohjelma on viimeisin. Ja tämä raportti liittyy juuri tähän tulevaisuuden sote-keskuksen kehittämiseen ja siihen, että ohjelma päättyy tämän vuoden lopussa. Ja THL:ssä haluttiinkin luoda vielä tilannekatsaus, missä nyt mennään neurokirjon lasten ja nuorten palvelujen kehittämisen osalta. Linkki tähän selvitykseen, joka siis tosiaan julkaistaan tänään, niin laitetaan tuohon chattiin, pääsette itse kaikki siihen myös sitten tutustumaan. Tämän julkaistavan raportin lisäksi me saadaan tänään kuulla mielenkiintoisia ja monipuolisia esityksiä, jotka valottavat neurokirjon lasten ja nuorten palvelujen ajankohtaista tilannetta hyvin monesta eri näkökulmasta. Näillä lyhyillä aloitussanoilla toivotan vielä meille kaikille oikein mielenkiintoista ja hyödyllisen tiedon äärellä olevaa aamupäivää ja vielä kerran kaikille oikein lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia Päivi Lindberg ja lämpimästi tervetuloa myös mun puolesta. Mä oon Riina-Maria Leskelä, THL:ssä toimin asiantuntijana ja olen ollut päävastuussa tästä selvityksestä, joka meillä tänään julkaistaan. Laitan kohta tuohon chattiin sen linkin. Mä johdattelen meitä tänään tämän päivän läpi ja toimin kellokallena meidän esittäjille. Sanon muutaman käytännön asian tässä ennen kuin päästetään meidän mielenkiintoiset esitykset muoroon. Eli tämä webinaari tallennetaan. Tallenne tulee tuonne THL:n YouTube-kanavalle. Ja linkki siihen löytyy sitten sieltä THL:n tapahtumakalenterista tämän tapahtuman kohdalta. Samoin nämä esitykset tai jonkunlaiset versiot niistä tallennetaan Innokylään ja laitamme myös niihin sitten linkin sinne tapahtumakalenteriin. Voi mennä pieni viive ennen kuin nämä linkit sinne saadaan, mutta tässä parin viikon sisällä ne sinne ilmaantuvat. Sitten me lähetetään kaikille webinaarin osallistujille palautekysely. Laitan siitäkin tuohon chattiin vielä muistutusta. Käykää ihmeessä vastaamassa siihen, niin saatte tai autatte meitä sitten tulevaisuuden tapahtumien järjestelyissä. Voitte laittaa kysymyksiä ja kommentteja tuonne chattiin. Meillä ei valitettavasti ole tänään näiden esitysten yhteydessä varsinaisesti varattu aikaa kysymyksille. Toki jos joku on oikein nopea ja siihen jää aikaa, niin voidaan ottaa, mutta meillä on paljon mielenkiintoisia esityksiä ja aika tiiviisti mennään eteenpäin, niin, mutta et kommentoikaa mielellään tuonne chattiin ja laittakaa sinne kysymyksiä, niin otetaan lopuksi sieltä sitten muutamia nostoja. Meillä on lopussa semmoinen
vartti 20 minuuttia sitten aikaa keskustelulle. Ja myöskin tietysti otetaan nämä kaikki kysymykset ja kommentit sieltä talteen meidän THL:n jatkotyöskentelyä varten, että ne on oikein arvokkaita. Varmistakaa, että teillä on mikrofonit ja kamerat kiinni, semmoinen pieni muistutus tässä vielä. Ja, ehkä sellaisen asian nyt vielä johdantona tähän päivään voisin sanoa, että me käytiin ennen tätä webinaaria jonkun verran keskustelua siitä, että mikä olisi semmoinen sopiva termi, millä käsitellään tätä aihetta. Ja tämä on varmasti sellainen, mistä muuallakin on keskusteltu, eli joskus puhutaan kehityksellisistä neuropsykiatrisista häiriöistä ja joskus puhutaan sitten neuroepätyypillisyydestä tai neurotyypillisyydestä tai neurokirjon ihmisistä. Ja itse ajattelen, että se riippuu vähän siitä kontekstista myöskin, missä milloinkin liikutaan. Ja tänään me ollaan näiden sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen äärellä ja myöskin tuossa selvityksessä ollaan tästä syystä sitten käytetty muun muassa sellaista käsitettä kuin neuropsykiatrisesti oireilevat lapset ja nuoret, vaikka ymmärrämme, että se ei välttämättä niin kuin, tavallaan kuvasta sitä koko kokemusta, mikä kaikilla tästä asiasta on, koska niin kuin Päivikin tuossa kertoi, niin tähän neurokirjon piirteisiin liittyy myös paljon voimavaroja ja positiivista, mutta silloin kun me puhutaan siitä, että minkälaisia palveluja meidän tulisi pystyä tarjoamaan semmoisissa tilanteissa, kun ne neurokirjon piirteet aiheuttaa kuormittumista siellä jokapäiväisessä elämässä, niin silloin ehkä voidaan puhua siitä, myös käyttää sitä oiretermiä. Ja ehkä lääketieteellisessä kontekstissa sitten tämä kehityksellinen neuropsykiatrinen häiriö on semmoinen myös johtuen ihan siitä, että meidän monisosiaalietuus on rakennettu sen varaan, että täytyy olla joku sairaudeksi tai oireiluksi tunnistettava tila. Mutta neurokirjon lapsista ja nuorista myöskin puhutaan tuossa selvityksessä, ja se on ainakin sellainen termi, mistä itse pidän. Mutta jos haluatte ja jos teillä on ajatuksia tähän, niin kommentoikaa tuonne chattiin myöskin, että mikä teidän mielestä on paras termi ja minkä takia. Joo, mutta mä toivotan omasta puolestani kaikille oikein antoisaa aamupäivää ja nyt me päästetään meidän ensimmäinen puhuja, eli